Censura mio concave. Käyttöohjeet. Leikkaa pohjalevyyn täsmälleen avanteen muotoinen ja kokoinen aukko pienillä kaarevilla saksilla pohjalevyn leikkuuohjainta noudattaen. Aseta pussi tasaiselle alustalle liitospuoli alaspäin. Sulje tyhjennysosa taittamalla alhaalta ylöspäin 3 kertaa niin, että velcro-tarranauha tulee näkyviin. Taita turkoosit tarraläpät velcro-tarranauhan päälle ja sulje tyhjennysosa kiinnittämällä läpät tarranauhaan. Puhdista avanne ja sitä ympäröivä ihoalue huolellisesti. Ihon on oltava aivan puhdas ja kuiva ennen pohjalevyn asettamista. Valmistele pohjalevy kiinnittämistä varten painamalla pohjalevyä keskiosastaan vastakkaiseen suuntaan. Irrota suojakalvo pohjalevystä. Ota pohjalevystä kiinni siten, että läpät ovat taaksepäin taitettuina. Kohdista pohjalevyn keskiosa avanteen ympärille. Paina keskiosa huolellisesti ihoa vasten. Käännä sitten läpät avannetta ympäröivän alueen päälle. Aseta etusormi avannetta ympäröivän kiinnitysrenkaan sisälle. Paina pohjalevyä varovasti kiinnitysrenkaan ja avanteen välistä ja varmista, että pohjalevyn keskiosa on tiiviisti kiinni ihoa vasten. Paina pohjalevyn keskeltä ja siitä ulospäin eri suuntiin, jotta varmistat tiiviin kiinnittymisen pohjalevyn ja avannetta ympäröivän ihon välillä. Varmista pohjalevyn kiinnittyminen ensin siivekkeiden välistä ja lopuksi siivekkeiden päältä. Avaa tyhjennysosa ja tyhjennä pussi WC-pönttöön tarvittaessa. Puhdista tyhjennysosa esimerkiksi WC-paperilla. Taita ja kiinnitä tyhjennysosa uudelleen pussin tyhjentämisen jälkeen. Irrota pohjalevy varovasti vetämällä pohjalevyn irrotuskorvaketta vatsasta poispäin ja rullaa pohjalevyä hitaasti alaspäin. Paina ihoa kevyesti vapaalla kädelläsi irrottamisen helpottamiseksi. Katso lisäohjeita pussin käyttämisestä pussien vähittäismyyntilaatikon mukana tulevasta käyttöohjeesta.